sisälle. Kerrostalossa ollaan täällä. Niin. Täällä sanot rappusista. Tässä on rappusit. Miltäs ne näet sinne menee, että heilahtaa. Sen verran tässä tehtiin, että mä heitin makupaloja tähän rappusille tuonne alaspäin. Heitin makupaloja. Tultiin tänne, niin meni, tuli, että heilahtaa. Katsotaanpa toiset vielä. Tässä sanoo tästä. Sinne mennään, että heilahtaa ylös. Hyvä. Tuppataan kaasin. Hienosti, sillä lailla. Hyvä. No, ensimmäisen kerran rappusit.